Morjesta rakkaat YouTube-katsolijat ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään maistellaan mulgikapsait. Tämä on sitten viron kieli, mulgikapsat. Periaatteessa tämä on hapan kaali. Hapennettu kaali. Mutta täällä on sisällä, luen mitä tässä sisältä, niin on hapan kaali, sianlihaa, ohraa. Mikä tämä on, miksi on ohraa? Otra group. Ohraryyni, just sieltä hän sanoi, ohraryyni. Sian rasva, sipuli, sokeri, suola ja mausteaineita. Ja tämä on semmoinen jouluaikana tosi yleinen Virossa. Niin jos sanotaan joulu Virossa, niin kaikilla tulee mieli. Mustamakkara, mulkikapsat. Tai sitten tästä on vähän niin kuin toinenkin versio, praekapsat, mutta on kuitenkin aika lähellä sama. Ja sianliha, ne on semmoiset must be. Jokaisessa joulupöytässä yleensä aina on. Aina tämä on, tämä kuuluu sinne. Ja mä tykkään tästä. Tämä on ihan sika hyvä, koska täällä on sianlihakin vielä. Tämä on semmoinen, mä olen varmaan ostanut tämä, en edes muista koskaan. Tämä säilyi tosi kauan, tämä on semmoinen säilykkä. Varmaan viime vuonna tai pari vuotta sitten olen ostanut, ja tässä päivämäärä on vasta ensi vuoden loppupuolella, eli 11.2024, että säilyi tosi kauan. Tätä on tosi helppo tehdä. No, yleensä sitä laitetaan perunat ja sianlihaa ja kaikkea semmoista, niin, mutta mä tykkään syödä pelkästään tätäkin, ihan vaan tätä. Periaatteessa sitä voisi avaa, syötä näin, koska tämä on niin kuin valmis jo, mutta se kuuluisi lämmittää ja kaikesta paras. Joko sä paistat sitä pannulla tai sitten pistät se uuni. Tämä kerta, koska mä oon laiska, mä pistän se uuni. Suosittelen paistin pannulla tehdä, mutta tämä kerta mä pistän tämä uuni. Ja sitten annetaan miksullekin maista, niin mä en tiedä. Onko Miksu ikinä tätä maistanut? Joka tapauksessa tänään tulee maistamaan ja sitten sano oman mielipiteen, että minkälaiset, miltä maistuu Viron joulu. Ei mitään, pistetään tämä nyt sinne uuniin. Tässä olisi uunivuokka. Tähän kuuluisi laittaa ehkä ihan tavallista voita, mutta nyt ei ollut kotona, niin mä laitan pikkasen margariini. Ja levittän tätä sinne hiukan. Tommotti. Noin. Että sit se ei jää sinne niin kova kiinni. Seuraavaksi avataan tää. Joo. Ja laitetaan kaikki tää tänne. Mä olen laittanut uuni päälle. Mä pistin semmonen 250 astetta. Ja oikeesti tää pitää vaan niinku lämmittää. Tai sitten mä niinku lämmittän ja annan niinku lämmittän vähän niinku kovempaa. Et se olisi oikein semmonen kuuma. Silloin se on mun mielestä kaikesta paras. Täytyy nyt sanoa, että tähän päälle vielä laittais mustamakkara. Voi jestas. Sitä voisi syödä kyllä. Yksi ruoka, mitä voisi syödä varmasti ympäri vuoteen. Ei mitään. Kansi päällä. Ja uuni. Näin. Ja sinne meni. No niin, siksi aika kuin mulkikapsat on siinä uunissa, niin käykös tilaamassa huppareita ja paita meidän verkkokaupasta. Näin saatte tukea meidän tekemisiä, niin siitä description osuudesta löydätte linkki siihen, niin olen tosi kiitollisia, jos ostatte sieltä, niin sillä tuette meidän tekemisiä. Joo, ei mitään, odotetaan nyt semmonen 10 minuutti, vartti, katsotaan. Välillä kerran voi sekoittaa kanssa. Jatketaan hetken päästä. Niin, nyt olisi valmis. Maistellaan. Tässä olisi virolaista sinappi vielä. Se on semmoista pöltsämä kankea. Tää on jo tosi tulinen. Ja mä ajattelin, että semmoista virolaista siemenleipää kanssa. Niin jos menette Viroon, niin maistaako tuommoista kaneppiseemneleipä? Eli mitä sä tulkitset se suomeksi? Kannabissiemenleipä. Hampun siemenleipä. Niin, mutta joo. No kaikki tietää, että se on minkälainen sitten.
Että ihan hyvä on muuta tämä leipä. Joo. Miltä maistuu? No. Mä tykkään. Tuohon vähän sinappi. Minäkin tykkään. Ja ei tämän niin kuin kauhean paljon eroa suomalaisesta hapankaalista. Ei joo, joo. Niin. Nyt tässä on se, että tässä on sitä lihaa ja täällä on näitä ohraa, mitä nämä on suurimmat vai ryhneet vai miksi sitä sanotaan. On, mitä sitten tässä suomalaisessa on. Mutta siis maku on aika lähellä samaa. Joo, ja Virossa on niitä niinku erilaisia, tai niinku suurin piirtein kahta. Toinen on se, missä on niinku liha ja on niitä ryynejä. Toinen on sitten ihan pelkkä semmonen... Thanks! Toinen semmonen hapankaali. Tota, maista sinappin kanssa. Ihan vähän pikkasen sinappi, joku lihapala. No niin. Mut sitä pitää olla varovainen, että ei ota kauhean liikaa sitä sinappia, koska tää on oikein tulinen. Ja tosta pieni pala leipä. Eikö se ole hyvä? On. On, on. Tosi hyvä. Mm-hmm. Thanks, kissa. Joku elän... Kato, kärpäinenkin tuli. Joku elän on aina meillä videossa. Joku juo. Joku on pöytässä. Joo. Mitä mun piti sanoa vielä? En muista. Ai niin. Tota, eteellisellä videolla oli kommentti, että voisit katsoa sitä mikkiä. Tai että silloin kun sulla on se mikki vasemmalla puolella, että sit puhut kans vasemmalla puolella ja sitten ne musiikit siinä, jos mä laitan musiikki taustalle, niin sit se on liian kova jo. Joo, nyt kun mä katsoisin, että näin oli, se musiikki oli liian kova, mä tarkistasin. Mut silloin kun mä tekin se niin eilen kotona valmiiksi, katsoisin tietokoneella, se näyttäisi ihan hyvältä, toi kuulosti ihan hyvältä. Nyt kun se oli YouTubessa, joo, kyllä mä myönnän, että se oli liian kova. Ja toi oli hyvä vinkki kans, että joo, et silloin kun mä puhun vasemmalla puolella, niin se mikki saisi olla vasemmalla puolella, mutta mun mielestä tää on nyt semmonen aika pieni juttu. Mutta hyvä, että mainitsit, joo. Joo, joo, joo. Musiikkit seuraavaksi koitan ainakin laittaa vähän hiljemmalle ja koitan se mikki pitää jossain täällä keskellä. Että no, se saattaa kyllä välillä tulevaisuudessakin unohtua. Mutta on se mun mielestä parempi. Kuin silloin joskus, kun niitä semmoisia mikkejä ei ollut ollenkaan. Joo. Ei mitään. Tämä oli varmaan tässä, niin meillä on myös toi GNM ravintola testikanava, niin viikonloppulla mennään Tampereen, siellä on mun kätämäntö kisat, siellä varmasti pistetään joku ravintolakin ehkä testi, ehkä varmasti. Mm-hmm. Kai meillä löytyy aika. Niin saa katsoa, että siellä oli joku suklaajuttu, oli suklaakauppa, niin koitetaan, jos saataisiin enemmän kuin yksi ainakin paikka pistetty testi. Joo, pistääkö meidän kanava tilaukseen ja me nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on moi! Moi!